sitten. No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa tässä uuden videon pariin. Tällä kertaa ollakin lähdetty tämmöiselle pienelle metsälammelle Pilikille kahtomaan, että tulisiko sieltä ahvenia, ehkäpä jopa haukia. Mä tuossa kerkesin jo viritellä 3 kappaletta ootto-onkia. Ne näkyy tuolla noin. Pyytämään tuonne, jos sieltä haukia tulisi, ja siellä näkyy myös sukset, joilla siis tulin tänne. Ja lisäksi oli sitten tuo ahkio perässä. Siinä tuli tavarat mukavasti. Hanki kantoi hyvin ja oli hyvä tulla noin 0,5 kilometrin hiihtomatka tuosta autolta. Ja lampi tosiaan on todella pieni. Ei ole kuin ehkä 200 metriä pitkä. Päättyy tuonne. Tämmönen kapea. Ja kesällä mä täältä ainakin haukia saanut ihan hyvin, että saa nähdä nyt sitten, onko tässä ahventa ollenkaan. Ja jos on, niin onko se sitten syönnillä. Nyt on tosiaan huhtikuun 5. päivä, että luulisin, että näin kevätpuolella ahven olisi ihan hyvinkin syönnillä, mutta saa nähdä. Kello on tällä hetkellä itse asiassa tasan 8, noin puolisen tuntia tässä ollut nyt. Ja toistaiseksi aika hiljasta, ei ole kaiussakaan näkynyt vielä mitään merkkejä elämästä, mutta katsotaan, jos se siinä puolen päivän tietämillä tai siihen mennessä rupeisi sitten kalakin liikkumaan. Että jos ei mitään näy parin tuntiin, niin voi olla, että pitää ehkä vaihtaa paikkaa tai sitten vaan lähteä pois. Mutta katsotaan miten käy. Se tuli takaperä. Ihan hyvä hauki. Hyvä hauki.
No niin, nyt ollaan saavuttu tänne lammen toiseen päähän. Mä tuossa matkalla tein joku ehkä 10, vähän reilu 10 reikää. Mutta eipä sillä paljon liikettä näkynyt, että muutamalla reijällä kävi joku kala katsomassa pilkkiä, mutta vaikuttaa, että ne on tosi arkoja, että vähänkin erehyin liian nopeasti heilauttamaan sitä morria, niin ne kyllä lähti viivana pohjaan siitä, että toistaiseksi aika heikkoa. Kello on nyt 9:30. Katsotaan paraneeko syönti. Ja Otto onkin tosiaan näkyy tuolla päässä. Tällä onkin kätevä tarkastaa, onko lippu ylhäällä, kun ei välttämättä paljalla silmällä näe tonne asti. Tosiaan se yksi hauki tuossa, olinko suurin piirtein puolivälissä matkaa tänne, niin huomasin, että lippu oli ylhäällä, niin se yksi hauki tuli. Mutta minäpä lähden tästä takaisinpäin tuonne, teen ehkä reikiä tuonne toiselle puolelle, toiselle rannalle enemmän. Ja jos sieltäkään ei tule mitään, niin kyllä mä varmaan menen yhdelle toiselle lammelle, joka on tässä aika lähellä, katsomaan mikä tilanne siellä on. Otettavaa. Siinä ei kauan mene. Sarki. Ei näe. Mitä sarkia on? No niin, nytpä sitä tultiin sitten tänne toiselle lammelle ja kuten näette, niin vähän jo saalistakin tullut. Eli vaikuttaa siinä mielessä kyllä lupaavammalta kuin se edellinen pienempi lampi, vaikka ei tämäkään kovin iso lampi kyllä ole. Tosi kohdekalahan mulla olisi ollut ahven, mutta särkiä tuli
Kai sitä pitää olla tyytyväinen edes noihinkin. Ja saihan mä tuohon nuo ootto-ongetkin jo viriteltyä 3 kappaletta. Ja ensimmäisen kerkesin laittaa ja toista olin laittamassa, niin jo 1 hauki meni tuohon. Ensimmäisenä laittuun koukkuun, semmonen, mitähän se olisi, reilu kilo hauki, ollut ihan otettavaa hauki. Katsotaan, tuleeko enemmän. Melko matalaa vaikutti olevan ainakin tuon 3. koukun kohdalla. Siinä ei ollut kuin noin metri vettä jää alla. Tässä nyt tuskin haittaa mitään. Eihän sillä haukea silti liiku. Kaikun luotaimissa näkyy vieläkin siellä pilin alla joku kala. Kalaa on. Se välillä aina vähän lähemmäksi tulee, mutta ei kuitenkaan ota. Että todennäköisesti 1 särki lisää. Että tää varmaan lähtee mä menen ehkä tätä oikean puolen rantaa tuonne päin. Ja tässä kuten näette, niin tässäpä tämä lampi on, että ei tämäkään kovin iso oo. Vähän ehkä pidempi kuin se edellinen ja leveämpi. Ja tämä on yllättävän syvääkin. Tässä on reilusti yli 10 metriä vettä syvimmässä kohdassa. Nyt katsotaan, löydettäisikö me ne ahvenet tuolta jostain. Pieni. No. Nämä oli se ihan hyvä.
No niin, tulin tässä vielä 3. laumella käymään. Katoin kartasta, että lähellä on semmonen pieni lampi ja ajattelin, että no mikäpäs tässä hiihellessä, vaikka vähän meinasi tiheä metsä olla tänne tullessa, mutta hyvin sieltä reitin kuitenkin löysi suksilla ja tuo ahkio perässä. Tämän päivän saldohan tässä vaiheessa on 3 haukea ja 2 särkeä ja 1 ahven. Eli aika heikko suoritus siihen nähdä, että ahventa täältä lähdettiin etsimään, mutta onneksi mitä haukia nyt tuli ja sopivan kokosta ruokakalaksi. Tietääpähän, että ei ehkä toista kertaa tänne näille lammille kannata lähteä. Tai sitten vaan ei sattunut parvet löytymään. Tää tosiaan tää Viimeinen lampi on, siinä on toinen pää ja siellä näkyy toinen pää. Tää on noin 150 metriä pitkä ja 30 metriä leveä. Pieni lampi. Joku 6-7 reikää tähän nyt tehnyt ja ei näy mitään. Tuossa kaikun luotaimessa kai, joten todennäköisesti ei täällä oikein kalojakaan oo. Tulipahan käytyä. Nyt pitäisikin sitten keksiä, että mistä kautta täältä pääsisi helpoiten autolle. Auto on jotakuinkin tuossa ilmansuunnassa. Sinne on ehkä noin puoli kilometriä, vähän reilu linnuntietä, mutta kun tuonne katsoo tuota metsää, niin se on tuommoista todella tiheän näköistä taimikkoa tuossa nyt isojen puitten takana. Mutta ei kovin houkuttelevalta se näytä. Ja sitten palaaminen omia jälkiä pitkin, se pidentäisi reittiä varmaan toiselta puoli kilometriä ainakin. Voi olla, että pitää tuolla droneilla vielä tässä vähän lentää ja katsoa, löytyisikö joku hyvä reitti sillä vai sitten pitääkö vaan suosiolla lähteä omia jälkiä takaisin ja mennä sitä kautta, mutta eihän sekään niin pitkä matka loppujen lopuksi ole. Että tämmönen reissu tällä kertaa, että onneksi täältä nyt ei ihan tyhjin käsin tarvitse pois lähteä. Ja kelihän on mitä mahtavin. Varmaan jotain lähemmäs +10 tällä hetkellä. Että eipä voisi paljon parempi keli olla. Mutta kiitos paljon kun katsoit videon ja painahan peukkua jos tykkäsit ja pistä kanava tilaukseen ellei ole jo tilaaja ennestään. Nähdäänpä seuraavan videon parissa.